Lapsihevonen ja äitihevonen. Ja se on poika, se on syntynyt tänä vuonna. Se on vähän pieni. Vähänkö sinä olet pieni? Oot sä äidin poika? Stellannin ponit Helmi, Tirppis, Lissu ja Vapsu. Täällä on tää äiti. Nää on kokannut tän. Voidaan me nyt mennä sinne siiloon? Hän on poika. Se on vähän hieno. Tää äitiä vituttaa nyt, kun äiti ottaa nyt päähän. Nyt se on vähän pieni. Oletko sinä